mä kuvaan nyt. No niin, terve. Terska vaan kaikille. Hei nyt tää tuu tänne Se äkkiä. video sitten ehkä lagaa. Tarviiks mun edes kuvaa, jos mä laitetaan omalle? Ei. No, en mä tiedä. Ei mun tarvi kuvaa. No Tää hei on se... klientti ainakin, onko sulla servi päällä? On tuu äkkiä, tää demoni tulee ihan justiin. Ja mutta sano se IP! Se on tos... Skypessä tuu äkkiä. Niin jos mä laitan pelin alapallakin, niin se häviää. Oota mä sanon sen. Mä lähdin pelistä. Koska muuten se ois raiskannut mut. Joo. Laita se valmiiksi, mutta älä connecta. Joo. 25. Joo. Piste 181. Piste 68. Piste 89. 89. Juu. 25, 181, 68, 89. Joo. Joo. Sanoko sulla serveri päällä? Nyt. Players 0/4, mitä helvettiä? Onks täällä? 0/11. Tulee äkkiä. No kun tuossa lukee Players 0/4. Okei. Testataan sun servoa. Joo, sä näet mun IP varmaan sieltä Hamatsista. Joo. Laitas Ei kun sä et saa aloittaa sitä vielä, sun pitää niinku mennä tohon start ja server, sit, mennä tohon start, sä paina sitä serveristä sinne Players 1/4. Sun pitää odottaa mua. Ai jaa. No tuu nyt sit. Ei vittu. Mikä se oli? 25 piste. Oota. 25.181. Joo, Piste 68. joo, Piste 89. joo. Players 0/4, mitä helvettiä? 2/4. No niin, 2/4. Nyt You are on. all dead. Jee! Ei jukoliste. Näetkö mut? Nään. Noniin, mennään eteen. Tuu. Voin sanoa, että se on vitun pelottavasti tässä. Jatka. Joo, vittu juokse. Häh? Juosta! Juu! Niin se tulee lähellä. Kuulitte varmaan noin hyökkäykset ja kaikki. Tää kääntyy tosi ärsyttävästi. Ollas nyt. Seuraaks mua? Joo. Hei saatana! Mitä? Mitä, näit sä jotain? Se tuli. Tuliko? Joo. I don't see. Se Ei saa ihana. ei saa olla paikoilla. Hei, ne joku soittaa mulle, oota. Vittu, anna. Et kyllä vittu vastaa. Se vaan häiritsee mun peliä, mun pitää laittaa se pois ehkä. No joo, tulee. Tossa se on. Nääks? Nään. No, eipä mennä sinne päin. Itse asiassa meidän pakko mennä sinne. Itse asiassa kierretään täältä. Hei se katos, mennään. Hyvä tuut. Eihän tää edes oo vittu mitään lappuja, pitääkö tässä edes kerää mitään? No pitää, mutta kun vittu mistä ne nyt tietää mihin ne on. Vittu mä en yhtään tykkää tästä pelistä. Mitä mua pelaa alkaa? Hei tuolla on lappu, mä näen. Ei kun onks toi lappu? Ei oo. Ei ollu. Lappu. Oota! Mis vitus se jätkä? Missä sinä olet? Tää ärsyttää kun sä painat D:tä ja A:ta, niin se kääntyy se kuvaruutu. Hei täällä on jotain. Legit. Airplane. Aika varmasti täällä on kyllä joku lappu jossa. Tossa. 1/11. 1/11, ihanaa. Todella. Mihin päin jatketaan? En mä tiedä. Nyt
Meidän pitää kyllä mennä pois, koska... Hän on nopea. Miksi me ollaan jotain vittu mekaanikkoja? En mä tiedä. Jotain kaivosmiehiä, jotka on eksynyt. Sulla on niin Unityn merkkipaidas. Hieno. Tää jätkä on vähän huono kunnolla. Tai voi juosta. Joku mä oisin nähnyt se tuo. En mä tiedä. Mulla on tunne, että se kohta se tulee S-reippaamaan. Joo. Se on sit vitun kovalla. Joo, mitä vittua täällä on? Tää pelin kontrollit on ihan Paskaa. vitusta. No, ois pitänyt muokata niitä. Hei katos. Mihinkä sä menit? Mä oon täällä. It was a human. Okei. Mihinkä mä mennään? Tänne. Täällä on nyt valosaa, välillä vitun pimeätä. Täällä. Kävellään välillä. Ei tarvi. Eihän niinku tuolla olisi ollut jotain. Jep. Pilarit alkaa kuivumaan tässä. No mun jätkä ei jaksa juosta enää, odota! Joo. Tää kyllä vähän buginen peli pitäis muokata vähän. Tuu tänne. Ei se kävele sua paikoillaan, sä että mennään tänne metsään. Vittu, sai Oi sydän. vittu! Mun sydän menee silleen tum. Jaksaks juosta nyt? Joo. Tätähän ei Kun se oikein... karjuu noin saatanan lujaa. Niin, mulla on aina ihan... Mitä vittua? Pelästyin mun omia käsiä. Missä me ollaan? Sitä en tee. Ei täällä ole jotain. Noni, tie. Nyt. Katos, se on tuolla. Nääks? Nää. Miksiköhän se ei tuu tänne? No joo, mennään. Joo. Mennään tänne. Oota, mä hukkasin sut. Mä oon puun takana. Täällä. Vittu nää kontrollit on niin paskaa kyllä, että Ei jumalauta. ei tässä voi vittu kävellä edes vasemmalle eikä oikealle. Onks se sitten E ja... Onko sitten Z ja X? Ei tässä voi kävellä. Siputtaa. No voi! Kiva juttu. Pitää huutaa. Perkele! Sä huurat, saatana! Älä mene sen lähelle! Jani, onko se tuolla tämmöstä spektaa? Spetsa... Mihin sä menit? Mä katton sun peliä nyt. Oot sä tosissas? Sä kuolit siihen vai? Kiva juttu hei. Joo. Kato silti mua. Tää on nyt niinku... paskaa. Kun joudun pelata tätä yksi. Kohta se on I'm dead. Nyt tää ei jaksa sitten juosta enää. Se on tuolla toi Se on homma. tuolla. Zoomataan vähän. Ei pysty. Paskapeli. Juokse! Juoksee pillilapsi. Tää bugaattaa tota... Eikä tää bugaattaa mun spekti. Tai toi. Juoksee, saatana! Mee muualle! Jaksa kuunnella sua. Se seuraa sua, juokse lujaa. Tää ei osaa juosta. Silmät ei enää loista. Kova hetki. Kohta saa tossa jossain. Ai mun silmät! Kirvelee! Pitäis musta räpytellä saatana. Jaa, niin mulla on kohta sellainen tunne perseestä, että se hyppää jostakin. Jep.
Pitäis etsiä niitä lappuja. Ei täällä oo mitään lappuja. Ei muualle! Hyi vittu! Me muualle, saatana. Hitti. Mitä sä vakaat, saatana? Mitä mä sanoo? Nyt hengästytään täs. Ei hengästy, kun odotetaan, että tämä menee ohi ja sitten jatketaan. Jani! Kohta on tos mun niinku versa. Kato sennekin, saatana. Sopu takana. Mä en vittu tykkää tällaisista peleistä. Kiitos. Ei tuolla oo varmaan luola. En tiedä. No joo, mutta Jani, eiköhän tää video ollut tässä. Eiköhän tää video ollut tässä. Joo, mä taidan mennä sun syliin. Tänne jaosta, kun sä oot saanut raiskattua raukeana. Ei täällä oo lappuja, mutta aina seuraavaksi kun ilmestyy jostain, mä saan sydärin, mä pääsen silloin syliin. Niin. Mä en jaksa pelata tätä yksin. No niin siellä, terve! Mitä kuuluu? No syö mut saatana, no niin. You are all dead. Exit. No joo, mutta voi vittu nää facecamit lagaa, saatana. Ihan täyttä pikseliä. No niin, mulla tää ainakin lagaa näin saatanasti. No joo, mutta... Ja Hyvästi!